tulessa on jotain semmoista tosi hienoa. Aina kun mä jongleeraan tulella, niin mulla on semmoinen, että mun pitää todella niin kuin kunnioittaa sitä tulta. Ja se on niin kuin semmoinen hieno elementti, jota mä en, niin kuin, en silleen hallitse, mutta jonka kanssa mä saan niin kuin tehdä sitä juttua jotenkin niin kuin yhdessä. Ja tulitemppuja ei voi koskaan lähteä tekemään silleen huolimattomasti tai lonkalta. Että pitää oikeasti pikkasen jotenkin silleen ymmärtää, että nyt ollaan niin kuin semmoisten voimakkaiden asioiden kanssa tekemisissä. Semmoinen tulijutut on turvallista tehdä silloin, kun oikeasti kunnioittaa sitä tulta. Ja liekkihän on vanha rukouksen symboli ja mä luulen, että se ei ole sattuma. Ja sit mä ajattelen, kun mä jongleeraan niillä tulikeiloilla, jos ajattelee, että niinku rukous, niin sehän ei ole jotain semmoista paikalla olevaa, se on semmoista niinku jotenkin elävää ja siinä niinku tapahtuu myöskin.